Tervetuloa Seinäjoelle mukaan Superpesiksen avaukseen. Kun tämä pallo hetken päästä päästetään irti, merkitsee se sitä, että Superpesiskausi alkaa ja sitä kestää aina syyskuun puoliväliin saakka. TV2 on mukana monissa otteluissa ja tarjoaa toivottavasti hyvin nautinnollisia hetkiä kansallispelin ystäville. Tänään Seinäjoella aurinko on paistellut pitkin päivää ja toivottavasti paistaa myös itse pelissä ja saamme nähdä erinomaisen ottelun. Vastakkain ovat Seinäjoen Mailajussit ja Kiteen pallo, kaksi nuorta nuorentunutta joukkuetta. Kolmena viimeisenä vuonna ottelut ovat päättyneet niin, että kotona kumpikin on pystynyt 3 voittoon. Eli tänään katsotaan, jatkuu koko kotikentän taika. Seinäjoella on tehtynä vähän enemmän juoksuja kuin Kiteellä, mutta silläpä ei ole mitään merkitystä, kun kohta pallo päästetään irti. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ja näin, hyvät katselijat, joukkueet ovat valmiina hutunkeittoa varten. Ottelun pelituomari tänään on Antti Vahero ja syötön valvojana Jarmo Terho. Pelataan miesten Superpesiksen avauskierroksen ottelu. Seinäjoki Kitee, kapteenit. Ja näin pelituomari kutsuu joukkueiden kapteenit hutunkeittoon vierailijoiden Kiteen. Kapteeni numero 3 Pasi Pirinen ja vastaavasti kotijoukkueen Seinäjoen Mailajussien kapteeni numero 6 Vesa Mattila. Kiertää, päättyy tonne veikkauksen päähän, veikkaustaulun päähän. Joo, tuolta joo, siitä lähtee ja päättyy tonne veikkauksen oikeaan kulmaan. Siinä ottelun pelituomari käy kapteenien kanssa läpi kentällä olevat rajoitukset, eli takakentällä ei luonnollisesti mitään rajoituksia ole, sen sijaan lähdetään kenttien kulmista ja se kiertää koko kenttäalueen. Siinä on normaali rajoitus niin kuin pesäpallossa on. Ja sitten erittäin tarkka toimenpide hutunkeitto, jossa tärkeä ensimmäinen ulkovuoro olisi tietysti joukkueelle omiaan. Kunnon ote. Valitse. Ulos. Seinäjoen lukkarina aloittaa tässä ottelussa Juha-Pekka Soini. Sieppari joukkueen kapteeni Vesa Mattila. Ja ykkösvahti Jukka Marttala. Kakkosvahtina tuoretta voimaa Mailajusseissa Vesa Ojanperä. Kakkospolttea kokenut Jari Tyynelä. Ehdottomasti joukkueen selkäranka. Ja kolmospoltteena myöskin uusi kaveri Olli Pirhonen. Ja kolmosvahtina Mika Sivunen. Kakkoskoppari Marko Pitkäkoski ja joukkueen kolmoskoppari Jarmo Saari. Tällä tavalla siis Seinäjoki lähtee ulkopeliä pelaamaan. Seinäjoen tuore uusi pelijohtajahan on Ari Rintarahko. Arve, joka itse omalla peliurallaan pelasi Mailajusseissa kaudet 77-92. 420 ottelua ja pamautti niissä yhteensä 324 juoksua. Kun Kiteen pallon numerolla 1 aloittaa Ilpo Korhonen, ehdottomasti joukkueen kokenutta kalustoa. Ilpolla on ikää jo 31 vuotta. Ja Ilpo viime kaudella toi joukkueelleen 31 juoksua Superpesiksessä. Näin kauden ensimmäinen ottelu Seinäjoen upealla pesistadionilla on valmis alkamaan. Kitee tulee ehdottomasti pelaamaan tänään selkeää yhden kärjen peliä, jossa sitten pyritään Ilpoa mahdollisimman hyvin liikuttelemaan. Ja Juha-Pekka Soini, nuori Seinäjoen lukkari, aloittaa heti pistämällä komeaa tolppaa. Ja Ilpo Korhonen vetää komeasti sinne kakkosluukkuun ja näin selvittää tiensä ykköselle. Ja Ilpoa tulee eteenpäin saattelemaan numero 2 Janne Monni. Väärä huudetaan, mutta väärällä mennään tällä kertaa. Kuitenkin hienosti siinä Ilpo Korhonen poltetaan kakkospesälle. Mainiosti liikkuu Mailajussien etukenttä. Ja lyömässä on jo numero 3
kun samaan aikaan näette edellisestä paikasta vielä hidastuksen. Tilanne on jo sikäli muuttunut, että Kiteellä on eteniä kakkosella ja nyt yritetään vaihtaa jo kahta väliäkin. Lyömässä on numero 3 joukkueen kapteeni Pasi Pirinen. Kakkosella on Janne Monni. Pirinen rauhallisesti selvittää itsensä kentälle. Näin Kiteellä etupesät täynnä. Ja lyömään numero 4 Pasi Varonen. Siinä Soini etumiesten kanssa tutkii tilannetta, väärä otetaan pois, oli matala. Ja näin merkki sakkaus ja siitä tulee toinen palo. Siinä ei nyt etenelle ollut ihan täysin selvää, kärki etenee ei edennyt. Ja näin aivan turha palo tilanteesta, josta olisi voitu kolmostilannetta rakennella. Toinen varoisen lyönti painuu kakkoskopparille. Se pudotetaan ja etupesät jälleen täynnä. Hyvä numero 5 Juha Väisänen. Mies, joka piti viime kaudella välivuoden, pelasi sitä ennen Jyväskylän Kirissä ja on parhaimmillaan erittäin kova lyöjä. Kaksi paloa alla. Ja Soini on tarjoillut jatkuvasti näissä ensimmäisissä vaihtotilanteissa väärää ensimmäisellä syötöllä. Tälläkin kertaa väärä otetaan pois. Näin etenijällä on kohtuullisen helppo tehtävä lähteä. Tietysti tässä tapauksessa, kun kaksi paloa on taululla, niin ainoastaan kakkosella oleva etenijä menee. Kaunis, kaunis varsilyönti ja ykköskolmos tilanne Kiteellä. Janne Monni kärki etenijänä kolmosella. Väisänen jatkaa edelleen lyöntejä. Ja Väisäsen tykki puhuu, mutta puhuu metrikaupalla laittomaksi. Siellä ei kopparipari Saari Pitkäkoski tarjonnut edes tilanteeseen puuttua. Viimeinen lyönti. Erittäin tärkeä lyönti sikälikin, että kaksi paloa todella alla. Ja homma pitäisi selvittää ja Väisänen hoitaa tehtävän moitteetta. Näin syntymässä ensimmäinen ajolähtötilanne Kiteelle. Ja sitä purkamaan numero 6 Marko Koivikko. Tuore pelaaja Kiteen pallossa, vuokralla Imatran palloveikoista. Ja ensimmäisellä on merkki päällä. Ja takakulmaa kokeilee Koivikko, mutta siellä Jarmo Saari varmana. Ja haavoittuminen Jarmo Monnille. Kovaa keskelle ja nyt on kiire vieläkin, mutta hyvin, hyvin saa Koivikko järjestettyä ykköskolmostilanteen. Viimeinen lyönti. Soini heittää korkeaa, mutta vähintään yhtä korkealla vastaa Koivikko. Jukka Marttala pudottaa. Ajolähtötilanne jälleen syntymässä. Ja lyömässä numero 7 Antti Eteläpää. Jari Tyynelälle helppo pallo. Kolmosella on Pasi Varonen. Kakkosella Juha Väisänen. Ja ykkösellä Marko Koivikko. Toisella merkki päällä, kääntö kolmos puolelle. Ja rauhallisesti Olli Virhonen joukkueen kolmos polttaja liimaa pallon. Polttaa etenijän kotipesään ja näin Kiteen pallo on ensimmäisen sisävuoronsa pelannut. Se pystyy luomaan kaksi ajolähtöä. Kun vielä näette hidastuksesta, kuinka Pasi Varonen kiittää kotipesään, mutta pallo on ollut jo hetken aikaa lukkari Juha-Pekka Soinin räpylässä. Ihan kelvollinen ja kohtuullinen alku Kiteen pallolta, kun se alku jännityksestä pääsi ohi. Näin Seinäjoen vuoro tulla ensimmäiselle sisävuorolleen. Aki Pöntinen, rohkeutta oli siihen saakka, kun se ruvettiin lyömään kotiin. Mistäs tämä oli kiinni? No, kotiutuksesta meillä on kipsannut koko kevään näissä harjoituspeleissä, se tulee olemaan ongelma, mutta tässä nyt ei päästy niitä rohkeita kotiutuksia edes yrittää. Meille tuli kaksi merkkivirhettä tuossa ennen sitä, että tuli pari turhaa kuollutta, että ei päästy vielä jauhamaan sitä peliä, mutta toivottavasti jatkossa. Ihan hyvä loppu kahden kuolleen jälkeen oli tähän vuoroon. Eli tästä on vielä ihan niin kuin ehjä jatkaa? Toki, eka vuoro kyseessä. Näin on. Kiitos.
Kite aloittaa seuraavalaisella ulkopelijärjestyksellä. Lukkari on Toni Kohonen, sieppari Juha Väisänen. Ykkösvahti Olli Jussi Makkonen. Kakkosvahti Janne Monni. Kakkospolttaja Pasi Pirinen. Kolmospolttaja Ilpo Korhonen. Ja kolmosvahti Pasi Varonen. Ja takakentällä pelaavat tänään kakkoskoppari Antti Eteläpää. Ja kolmoskoppari Marko Koivikko. Siinä on siis Kiteen ulkopelijärjestys ja peli on täydessä käynnissä jo niin, että Seinäjoki on rakennellut etutilanteen. Lyömässä nyt numero 3 Vesa Ojanperä. Eli Jarmo Saari täytti tehtävänsä kiitämällä kentälle. Häntä vaihteli eteenpäin numero 2 Mika Sivunen. Ja nyt on sitten todella Vesa Ojanperällä etutilanne. Toni Kohonen työntää matalaa, mainio varsi kolmosrajaan ja sieltä tullaan vastaan, mutta sen verran myöhässä, että eteniä ennättää kolmoselle ja Seinäjoki on aloittanut oman sisävuoronsa erittäin vahvasti. Takapesät täynnä. Siinä kiittää Jarmo Saari. Ja hidastuksesta mainiosti näette, kuinka mies ennättää kolmoselle. Ojanperä tavoittelee kolmosnurkkaa. Lyönti painuu laittomaksi ja hänen viimeinen lyöntinsä. Kiteen nuori lukkari Toni Kohonen, joka viime vuonna valittiin B-poikien itäläinen parhaaksi pelaajaksi, nakkaa korkean antennin, josta Ojanperä sivaltaa kolmospuolelle ja siellä Marko Koivikko täyttää pesät. Ajolähtö tilanne syntymässä Seinäjoelle. Tätähän Seinäjoki hakee parasta mahdollista paikkaa. Jari Tyynelä mailan varressa. Viime kauden lyöjätilaston kolmonen löi viime kaudella 4+53 saldokseen. Nopea etenijä Saari kolmosella. Ja nyt on pelijohtaja Ari Rintarahkola kaikki avaimet käytettävissään. On hyvä ottaa lyhyellä, koska on nopea etenijä. Voidaan antaa Tyynelä lyödä. Otetaan heti välittömästi lyhyellä näpyllä. Kohonen hakee itse sen mainiosti. Se jää liian lyhyeksi ja näin ensimmäinen palo taululle. Siinä lähdettiin heti pelaamaan nopeaa. Tyynelä on myös hyvä vapaiden lyöntien mies. Väärä otetaan pois. Se lyönti painuu myös metrikaupalla laittomaksi. Nyt on väärä alla, joten Kohonen ei voi viimeisellä tolppaa Tyynelälle työntää. Mutta tuskinpa tässä vaiheessa Rintarahko myöskään kotiin etenijää ottaa, koska vahvoja lyöjiä on useita vielä jäljellä. Mika Sivunen siis kolmosella, mainio eteniä viime kaudella 4 eteniä tilastossa, toi 44 juoksua. Ja Japi Tyynelä nostaa korkeuksiin viimeisen. Sen käy kakkospolttaja Pasi Pirinen hakemassa, pudottaa ajotilanteen jälleen Seinäjoelle. Toista ajotilannetta purkamaan numero 5, Marko Pitkäkoski. ...22-vuotias koppari, joka viime kaudella löi 12 juoksua ja toi 10 juoksua. Ja on takakentältä löytänyt paikan itselleen Esa Mäntymaan lopettamisen johdosta. Paha lyönti, erittäin paha lyönti koppareiden väliin, mutta Antti Eteläpää käy poimimassa pallon varmasti hanskaansa. Nyt saattaisi olettaa, että merkki on arveen Rintarahkolla päällä. Kyllä, toisella tullaan ja hyvä! Hieno lyönti, välilyönti, josta tulee myöskin juoksu. Näin kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Mika Sivunen juoksun tuojana. Ja juoksun lyöjänä Marko Pitkäkoski. Näin ajotilanne jatkuu. Vahvasti kotijoukkue on aloittanut. Se vyöryttää jatkuvaa ajoa nyt. Lyömään joukkueen kapteeni numero 6 Vesa Mattila. Vesa Ojanperä kolmosella. Rintarahko antaa nyt aivan oikein pelaajien lyödä. Tällä tavalla luodaan Kiteen ulkokentälle luonnollisesti painetta. Toinen lyönti. Ja yksi palo taululla. Takaväärä.
Ja jälleen painuu väliin ja pysyy kuin pysyykin sisällä. Peli on 2-0. Juoksun tuojana Ojanperä ja lyöjänä Vesa Mattila. Mattila viimeinen lyönti painuu kuitenkin laittomaksi. Hänestä toinen palo. Ja etupesät Seinäjoella täynnä. Lyömään numero 7 Juha-Pekka Soini. 2-0 Seinäjoen johto, eli erittäin vahvasti se on ensimmäisessä vuorossa aloittanut. Kohonen heittelee ykkösvahti Olli Jussi Makkosen kanssa. Kiteen etukenttähän koki melkoisen remontin, kun kokenut sarjapelaaja Jarmo Rönkä siirtyi pelaamaan Maaningalle. Matala, se otetaan pois. Toinenkin väärä vedotaan. Etenijä pääsee erinomaisesti lähtemään ja siinä ei ole minkäännäköistä kiirettä, vaikka Väisänen tulee vastaan. Siinä Jari Tyynelä oivallisesti väärän jälkeen pääsi lähtemään. Ykkös-kolmos tilanne. Siinä epäonnistuu Soinin toinen lyönti täydellisesti. Jälleen on väärä alla, joten lukkari ei voi käyttää vahvaa asetta tällaisessa tilanteessa, jossa ykkös-kolmos tilanne on. Tosi siinä pelijohtajakin saattaa myös, tai saattaisi ottaa kotiin, jos lukkari tolppaa heittää. Nyt on kyllä kiire. Näin etumiehelle niin sanotusti käypäset käteen. Kakkoselta tulee kolmas palo. Seinäjoki on ensimmäisen sisävuoronsa myös pelannut ja peli on Seinäjoen hyväksi 2-0. Siinä näette vielä Soinin lyönnin. Hän yrittää kumuraa Makkosen yli. Ja tuloksen näette. Molemmat joukkueet ovat ensimmäisen sisävuoronsa pelanneet. Ja mikä mukavaa tietenkin, niin tilanteita saatiin aikaan niin Kiteen kuin Seinäjokin toimesta. Seinäjoki onnistui kotiutuksissaan sitten huomattavasti paremmin pystyen tekemään 2 juoksua. Ja uskoisinpa, että vipulla on hetken kuluttua Seinäjoen pelijohtaja Ari Arve Rintarahko siellä haastattelussa ja kuunnellaan, mitä mieltä mies on pelin alusta. Niin, Arve Rintarahko, siinä juoksut tulivat samasta paikasta. Oliko tässä joku selkeä? Joo, no ei, meillä oli 2-0, oli taktiikka ottaa, mutta ei näillä lyönneillä. Se oli Tyynelä Japilla puhet ottaa 2-0, mutta se ei aivan onnistunut, mutta onneksi pojat paikkas sitten. Sinä itsekin olet semmoinen kova lyöjä ollut aikanaan ja mielipaikka oli tuossa polttolinjan takana. Sinnehän näköjään opit ovat uponneet. Kyllä, ja meillä on sen verran nopeutta nyt, että meillä on, me saadaan ilmaisillakin sieltä juoksuja. Jos ne vain putoaa sinne väliin, niin ilman merkkiä. Ottelun 5. vuoropari on alkamassa. Kiteen pallo on sisällä ja Pasi Varonen numero 4 lyöntivuorossa. Ja hyvät katselijat, te näette parhaita paloja pelatuista vuoroista. Seinäjoki johtaa edelleenkin 2-0, joten juoksut syntyivät ensimmäisessä vuorossa. Molemmin puolin vähän hätäilyä ja jännittämistä on ollut. Tilanteita on kyllä pystytty jonkun verran luomaan, mutta sitten aivan käsittämättömiin virheisiin molemmat joukkueet ovat sortuneet sekä merkkipelissä että myöskin lyöntipelissä. Hyvin sieppari Vesa Mattila nappaa Varosen kovan kakkosajan lyönnin. Ja viimeisellä pitkälle takakentälle Marko Pitkäkoski ottaa luonnollisesti kopin. Ja Kiteen on haettava uutta kärkeä. Lyömään tulee numero 5, Juha Väisänen. Väde Väisänen ei missään tapauksessa mikään kärkipelaaja ole, mutta tietysti jos kentälle mennään, niin kyllähän sinne pitää mennä. Soinikin sen tietää, kun hän ensimmäisenä tarjoaa tolppaa ja sitten Väisänen pistää näpyn ikään kuin. Sanoakseen Seinäjoen ulkokentälle, että ähä kutti, kyllä hän etenemään lähtee, jos tarve vaatii. Häntä saattelemaan numero 6, Marko Koivikko. Koivikolta hyvä näpy. Soini hakee lataa. Ja Koivikko menee vielä kaiken lisäksi itse ykköselle, etupesät täynnä. Hyvin on Kiteen sisävuoro toistaiseksi alkanut. Antti Eteläpää numero 7 lyömässä. Päädä otetaan pois. Seinäjoen etukenttä vaihtaa etutilanteessa aina paikkaan, että Vesa Mattila tulee keskimieheksi. Hyvä pomppu, josta jälleen hienosti ulkokenttä leikkaa ja lähtee hakemaan Jari Tyynelä tälläkin kertaa. Näette kuinka etenijä heittäytyy kolmoselle, mutta ei ennätä.
Samaan aikaan Saarelle jo pallo ja Kiteellä etupesät täynnä. Yksi pallo taululla lyömään numero 8, Toni Kohonen. Olisi Kiteen tietysti tärkeää saada kolmoselle miestä, jotta pystyttäisiin juuri ennen taukoa luomaan painetta Seinäjoen ulkokenttään ja avaamaan ennen kaikkea oma juoksutili. Jälleen väärä otetaan pois. Tarkkaa peliä ovat molemmat pelanneet. Nyt kääntö kolmospuolelle Pirhonen. Ja nyt eteniä ennättää. Siinä joutuu jopa Mika Sivonen vähän venyttämään. Tässä näette vielä uudelleen. Aika paha heitto tulee ja eteniä ennättää. Numero 6 Marko Koivikko on kolmos vai ykkös kolmos tilanne. Ja sieltä sitten irtoaa kolmoselta eteniä aivan liian kärkkäästi näin palo kotipesään. Koivikko luulee, että pallo painuu yli ykkösvahdin, mutta eipäs painunutkaan. Yhtäkkiä kaksi paloa jo taululla. Ja sitten joudutaan kaiken lisäksi lyömään koppi. Kenttä on tyhjä. Näin nopeasti pesäpallossa tilanteet vaihtelevat. Siinä Marko Koivikko teki oman ratkaisun. Ei ilmeisesti seurannut mailamiestä. Ja lopputulos on se, että kaksi paloa on Kiteellä taululla. Olli Jussi Makkonen numero 9 lyömään. Kiteen pallon ykkösvahti, terävä lyönti kakkospuolelle. Japi Tyynälä heittäytyy, mutta ei saa kopiksi. Siitä näette vielä uudelleen, itse pallo osuu maahan. Joka tapauksessa hyvä suoritus sekä Tyynelältä että lyöjältä. Ja sen jälkeen sitten siinä ihmetellään oikein kuorossa. Kakkospesällä ei ollut ketään, siitä olisi tullut ilman muuta kolmas palo. Kiteen saa ilmaiseksi tilanteen aikaan. Kakkosala edelleen eteniä, kun Ilpo Korhonen on lyömässä. Ja kyllä tulee virheitä nyt. Ilpo Korhonen pamauttaa kaksi kertaa peräkkäin Vesa Mattilan hanskaan. Näin Kitee on oman viidennen sisävuoronsa pelannut. Ja se päättyy edelleenkin niin, että Kiteellä ei juoksuja ole laisinkaan. Pientä sähläämistä siinä oli jälleen Kiteen sisäpelissä. Ja Vipulla on haastattelu valmiina. Juha-Pekka Soini, lukkari, olet vetänyt tolppaa oikein niin kuin miehen lailla. Mistä se on peräisin? No kyllä, se on ihan reenauksella, että ei siihen mitään muuta vaihtoehtoa ole. Että joka päivä tiukkaa tolpan syöttöä, siitä se lähtee. Toinen kysymys, tiedätkö naapurin merkin? Sano rehellisesti. Kyllä mä vähän tiedän. Minä arvelin vähän, vedit nimittäin yhden todella makean takaväärän, kun otettiin miestä kotiin yllätyksellä. Että siihen se taitaa... Niin oli vähän aavistusta, että pikkasen saattaa tietää, mutta ei kyllä niillä ole niin monta merkkiä, että ei sitä voi sanoa varmasti. Miltä tuntuu pelata tässä superissa? No kyllä, kyllä tämä ihan mukavaa, että nyt on vielä vähän kierroksia kaikilla tässä vähän liikaa, että kunhan nyt tästä päästään tauolle ja rauhoitutaan, niin tullaan vielä kovempaa nyt tauon jälkeen takaisin, että nyt niin Kite ei ole saanut kaikki meidän palot niin ihan omista virheistä, että nyt pannaan ensi vuorossa niin, että ne joutuu tekemään paloja, niin siitä tulee sitten pari kolme juoksua ja ulkopeli tiukka siinä. Pidät naapurin kurissa? Kyllä, ehdottomasti. Joo, kiitos. Tauko on vietetty ja Seinäjoki aloittaa viidennen tasoittavan sisävuoronsa. Jarmo Saari joukkueen kärki eteni ja selvitti itsensä ykköselle ja lyömässä ja häntä eteenpäin saattelemassa Mika Sivunen. Taitava kakkosraja. Näpy erittäin hyvin liikkuu Kiteen ulkokenttä, mutta Saari on nopea eteniä ja ehtii kakkoselle. Etupesät täynnä. Lyömään numero 3 Vesa Ojanperä. Kohonen on paljon heitellyt vääriä ottelun kuluessa, jotka Seinäjoki on kyllä tarkasti napsinut pois. Nyt Olli Jussi Makkosen kanssa selvitellään jälleen, mikä on tilanne. Makkonen hakee mainiosti näpyn ja polttaa hienosti miehen kolmoselle. Hyvä suoritus Olli Jussi Makkoselta. Siitä hidastuksesta näette tilanteen, kun samaan aikaan Seinäjoki on jo siivittänyt eteniä kolmoselle. Eli siinä vaihdettiin kahta pesäväliä Ojanperällä. Ykköskolmos tilanne, Vesa Ojanperä itse meni ykköselle ja Mika Sivunen on kolmosella. Yksi palo taululla ja lyömään numero 4 Jari Tyynelä. Japi pistää keskelle kovaa. Pasi Pirinen liikkuu kuitenkin tarkasti ja hakee pallon. Tässä saattaa rintarahko jopa ottaa ykköskolmostilanteessa kotiin.
Toinen lyönti menee keskelle kenttää. Ja viimeisellään Tyynellä nostaa korkean, joka todennäköisesti pistetään alas. Kyllä. Näin oli Jussi Makkonen pudottaa. Ja ajolähtötilanne syntymässä. Ja ajolähtötilannetta tulee purkamaan numero 5 Marko Pitkäkoski, joka on lyönyt toisen Seinäjoen juoksuista. Ja Mika Sivunen on muuten tuonut toisen juoksun, joten siinä mielessä sama parivaliekko saattaa olla tekemässä lisää tuhoja. 2-0 Seinäjoki johtaa ja yksi palo taululla. Toinen lyönti. Ja nyt on merkki päällä. Hyvä lyhyt ja se on varma juoksu. Siinä lähtee Kohonen hakemaan eikä mahda mitään. Loistava lyönti Pitkäkoskelta ja Sivunen kiittää. Tässä näette vielä kerrassaan upea hidastettu ja se menee niin pitkälle, että siinä ei etenijällä ole minkäänlaista hätää. Ja kun Sieppari Väisänenkään ei kotipesässä valmiina ole, niin homma on selvä. 3-0 Jusseille. Ja näin Pitkäkoski selvittää itsensä ykköselle. Ajolähtötilanne jälleen syntymässä. Maila Jussit on aloittanut vahvasti tämän viidennen tasoittavan. Lyömään numero 6 joukkueen kapteeni Vesa Mattila, joka alkuvuoroissa teki niin sanotun pelaajan harakirin, eli teki yhden lyöntivuorolla 3 paloa. Nyt tinttaa ensimmäisellään kohti kakkospuolta. Nyt on Jussilla sellainen paikka, että tässä saattaa jopa pelin ratkaisu olla. Toisella merkki päällä ja Mattila vetää pahasti kolmospuolelle. Ja siellä sen verran ulkokenttä tupeloi, että syntyy 4. juoksu. Vahvaa painostusta Maila Jusseilta ja Mattila nostaa kopin ja näin kenttä tyhjenee. Joka tapauksessa Ojanperä viilettää tässä Mattilan lyönnillä kotiin. Peli on Maila Jusseille 4-0. Kenttä on tyhjä. Ja tyhjälle kentälle pyrkimässä joukkueen lukkari Juha-Pekka Soini. Syöttö oli väärä. Ja lyömään numero 8 Olli Pirhonen. Soinia ei pyritäkään edes vaihtamaan, vaan hänet kopitetaan jatkuvasti. Tällä kertaa kuitenkin Pirhosen lyönti painuu takalaittomaksi. Tämähän antaa lukkarille tietysti aseita, koska hän voi heittää korkeaa tolppaa vaihtotilanteessa niin kuin Kohonen tekeekin. Mutta se ei paljon Pirhosen lyöntiin vaikuta. Hän nostaa korkean kopin. Ja siinä joki on hakemassa jälleen uutta kärkeä. Tässä tapauksessa se saattaa olla jopa tämä mies, eli Jukka Marttala numero 9. Ja prosentit oikeassa yläkulmassa kertovat miehen onnistumisista eri vaihtotilanteissa ja kotiutustilanteissa. 50 on hänen prosenttinsa. Ja prosentit komistuvat. Komeasti Marttala pamauttaa yli polttolinjan ja menee etenemään. Ja häntä eteenpäin saattelemaan Jarmo Saari numero 1. Ja siinä törmäillään oikein kovasti. Makkonen ja lukkari Kohonen eivät tiedä. Katsokaapa tästä vielä uudelleen. Makkonen tulee ja liukastuu siinä, joten ei ole etenijällä vaikeuksia mennä. Saari on myös jo mennyt ykköselle omalla lyönnillään ja näin Seinäjoki painostaa. Etupesät täynnä. Lyömään numero 2 Mika Sivunen, joka ottelun alkuvuoroissa pamautti kerran komeasti kolmospuolelta läpi, mutta siitä ei juoksuja syntynyt, koska mainokset ovat sen verran lähellä kenttää, että siellä rajoitukset ovat voimassa. Yksi palo taululla. Kohonen heittelee nyt Väisäselle. Kovaa keskelle. Ja nyt ei nuoren Kiteen joukkueen räpylöissä pallotahdon millään pysyä. Tällä kertaa epäonnistuu kakkospolttaja Pasi Pirinen, katsokaapa. Hyvin Pirinen on mukana, mutta räpylän ali menee pallo. Ja sitten kaiken lisäksi vielä hyvästä Väisäsen yrityksestä huolimatta Mattila, Sivunen menee ykköselle ja ajolähtötilanne on jälleen syntymässä. Kovaa painetta. Vesa Ojanperän onnistumisprosentti myöskin 50. Jukka Marttala kolmosella 4-0.
ja siitä välittömästi väliin. Ja katsotaan, minkälainen on Koivikon käsi. Ei tarvitse olla minkäänlainen. Siitä tulee juoksu. 5-0. Ojanperä lyö, Marttala tuo. Ja se oli saman tien myöskin Ojanperän ensimmäinen lyöty superpesisjuoksu. Ja mies jatkaa vahvaa lyöntihommaa. Kova keskelle vaihtotilanteessa takaa sen, että Seinäjoen ajo jatkuu. Peli on 5-0, yksi palo taululla. Ja joukkueen kokeneinta kalustoa Jari Japi Tyynellä lyömässä. Kolmosella odottaa kärkietenijä Jarmo Saari. Ja ensimmäisellä merkki päällä. Kaukana pelaa Makkonen, todella kaukana. Ja siitä on syntyä juoksu, mutta tarkkana pelituomari Antti Vahero kotipesän linjalla ja ensimmäinen palo taululle. Takapesät joka tapauksessa täynnä ja Tyynellä jatkaa ja hänen viimeinen lyöntinsä. Väärä otetaan pois. Mika Sivunen on kolmosella. Vesa Ojanperä kakkosella. Ja täyteen laitetaan. Ja ajolähtötilanne jälleen syntymässä. Todella vahvasti Seinäjoen maalajussit on pelannut tämän viidennen tasoittavan vuoron. He ovat tehneet siinä jo 3 juoksua ja 2 paloa on taululla. Lyömään numero 5 Marko Pitkäkoski. Hän on lyönyt jo 2 juoksua tässä ottelussa. Ja ensimmäisellä merkki päällä jälleen hidastettu. Makkonen tulee vastaan ja juoksu tulee, kyllä tulee. Hieno Pitkäkosken lyönti ja Sivunen on nopea etenijä. Siitä Sivunen puhaltaa ja selvä juoksu ja Maila Jussi jatkaa. Ja ennen kaikkea Marko Pitkäkoski jatkaa hienoa peliään. Peli on 6-0 Jusseille ja mylläkkä on koko ajan täydessä käynnissä. Jälleen ajolähtötilanne ja sitä purkamaan Vesa Mattila. Siellä levittelee käsiään Vesa Ojanperä. Tähän tullessaan, niin sen takia mä en kuuntele nyt mitään. Ja nyt on Jusseilla aika helppo tehtävä, koska irtonaista ja hyvää heidän pelinsä on, niin vapautuneesti voidaan paukutella. Ja Kiteen pojat siellä yrittävät pistää remmit tiukemmalle. Toisella merkki päällä. Ja tällä kertaa Marko Koivikko tulee vastaan ja ottaa kopin pois. Viimeinen lyönti. Ja Mattila nostaa kauniin roikun polttolinjan taakse. Antti Eteläpää ei uskalla tulla vastaan. Japi Tyynellä kolmosella ajolähtötilanne jälleen syntymässä. Sitä purkamaan Juha-Pekka Soini ja hänen onnistumisensa ovat toistaiseksi olleet täyden 100 arvoisia. Eli miehen kaikki vaihtotilanteet ovat olleet onnistuneita. Ensimmäisellä Koivikko kutsuu. Koivikon ei tosin tarvitse puuttua peliin, koska lyönti on niin paljon laiton. 2 paloa taululla. Maila Jussi johtaa 6-0 ja on rypistänyt 4 juoksua. Toisella merkki päällä. Suoraan Pasi Piriselle ja Pirinen nakkaa. Ja Kiteen kannalta vihdoin ja viimein 3. palo syntyy. Maila Jussi on pelannut 5. tasoittavan vuoronsa. Ja peli on kotijoukkueen hyväksi peräti 6-0 vahvalla ryminällä. Maila Jussi tuli tauon jälkeen ja uskoisinpa, että Vipu on myös sieltä jo saanut haastattelun kuntoon, joten mennään kuuntelemaan, mitä sinne kentän tasolle kuuluu. Haastattelua tässä valmistellaan. Juha Väisänen, Kiteen joukkueen kokeneimpia pelaajia. Vieläkö tässä on jotain tehtävissä? No on, että rakennetaan rauhassa tilanne tuossa takapesille ja eiköhän me sitten ruveta lyömään jo pikkuhiljaa. Vastusta on yllättänyt näillä lyhyillä lyönneillä. Yrittänyt niitä pitkin aikaa, nyt ne ovat alkaneet onnistua. No parihan siinä tuli lyhyillä, että lyhyeksi ne jäi tuossa alkupuoliskolla, mutta kyllähän nämä tiossa on ollut. Siinä on ollut vähän pientä häkeltämistä mukana meillä nyt. Kenen ne olisi pitänyt hakea? No siinä oli yksi aika epäonnistunut lyöntikaverilta, että se oli varsin lyöntikään, että se jäi tuohon kesken ja lukkari lähti aika lyhyitä. Minä olin mukana hyvin, mutta lukkari lähti itse sitten mukaan hakemaan sitä. Nyt on lyöntipeliä tosiaan voimistettava ja rajusti otettava riskejä. On nyt otettava, ruvettava lyömään jo. Katsotaan kuinka käy. Ilpo Korhonen. Marko Pitkäkoski, mitkä ovat olleet ohjeet? Juoksuja on tullut ihan lyödyksi oikein kunnolla. No ei mitäs sen kummempaa, että vähän ollaan pelinjohtajan kanssa sovittu etukäteen ja on onnistunut pienen säken avituksella kylläkin. Mutta
Eli nämä lyhyet on sovittu etukäteen? Kyllä niitä on sovittu, mutta on vähän ollut säkääkin mukana. Mutta mahtavaa peliä pelaat ja olet varmasti ihan iloinen, paikka vakiintuu ja tästä on hyvä lähteä. No peli kerralla mennään eteenpäin, että iloinen tästä pelistä toistaiseksi ollaan, mutta loppuun asti pelaillaan. Seinäjoki on oman kuudennen tasoittavansa aloittanut ja aloittanut sen varsin mallikkaasti. Vesa Mattila meni kentälle ja Juha-Pekka Soini saatteli hänet saman tien jo kolmoselle. Ykkös-kolmostilanne on syntymässä ja lyömään tulee numero 8 Olli Pirhonen. Olli Pirhonen, jolle vaihtotilanteita ei juuri ole siunaantunut tässä ottelussa vielä, eikä oikeastaan siunaannut nytkään, koska etenijä on kolmosella. Seinäjoki johtaa 6-0. Varsinkin sen viidennen vuoroparin tasoittava oli todella murskaavaa peliesitystä. Siinä pystyttiin pyörittämään omaa peliä ja jatkuvasti ajonlähtötilanteita saatiin syntymään. Olli Pirhonen, joka nyt on lyömässä, pelasi viime kaudella Ylihärmässä Suomen sarjassa. Löi siellä 13 juoksua ja toi 22 juoksua. Ja nuorukaisella on ikää 23 vuotta ja hän ehdottomasti kuuluu niihin pelaajiin, joista Mailajussit saattaa vielä iloita tulevina kausina paljonkin. Vesa Mattila odottaa kolmosella kotiutusta. Toinen lyönti. Ja otetaan kotiin. Siinä Arve Rintarahkolta rajuveto. Ja ykkös-kolmostilanteessa mies päätetään polttaa kakkoselle. Siinä varsin hyvä ratkaisu Kiteen ulkokentältä. Ensimmäinen palo. Tästä näette vielä kuinka lyönti nousee vähän liian korkeaksi. Ja Pasi Pirinen polttaa etenijän kakkoselle. Näin kenttä tyhjäksi. Ja Seinäjoen on haettava uutta kärkeä. Jukka Marttala on lyömässä. Nuorukaisella komea onnistumisprosentti toistaiseksi. 19-vuotias Jukka nousi viime kaudella pikkuhiljaa Mailajussien ryhmään. Ja nyt tällä kaudella sitten pääsee heti aloittamaan superissa. Menee myöskin kentälle Saaren lyhyt, jonka hyvin lukkari Toni Kohonen hakee. Mutta sen verran siellä joutuu pesävahti kurkottamaan, että paloa ei tule. Se oli aivan kiikun kaakun tilanne, mutta kakkostuomari näyttää valkoista ja näin tilanne jatkuu. Lyömässä on jo numero 2 Mika Sivunen. Mika lyönti painuu kakkospuolelle kopiksi ja Marttala joutuu tulemaan pois. Edelleen ykkösellä etenijä eli Jarmo Saari. Huippu tärkeä vaihto Jussien kannalta ja Sivunen lyö korkean ja lyö hyvän. Se on sellainen sopiva niin ottava kaikkien pelaajien eteen. Kukaan ei pysty sitä hakemaan. Saari on kakkosella. Katsotaanpa ottaako Kitee pois. Kyllä ottaa. Sivunen on hyvä etenijä. Hän on jo tässä ottelussakin peräti 3 kertaa kiitänyt kotipesään. Ja näin Aki Pöntinen antaa määräyksen, että otetaan pois. Etenijä kakkosella lyömässä Vesa Ojanperä. Ensimmäinen syöttö on väärä. Toisella automaatti päällä. Siinä selvä laito. Ja Ojanperä pamauttaa yli ykkösvahdin ja näin menee itse kentälle. Etupesät täynnä. Yksi palo taululla. Jari Tyynelä lyömään. Jarmo Saari on kakkosella. Vesa Ojanperä ykkösellä. Vielä ei oikein Kohonen-Makkonen kaksikon heittopeli etukentällä suju. Joka tapauksessa nuorukaiset koittavat myllyä pitää päällä, jotta etenijät saataisiin kuriin. Tyynelän tarkka hyvä varsilyönti kolmospuolelle ja sieltä ei pesävahti lähde tarpeeksi ajoissa liikkeelle. Eli Pasi Varonen ja näin etenijä on kolmosella. Siinä näette vielä kuinka Jarmo Saari viilettää. Ja Ilpo Korhonen menee pesään varmistamaan ja merkki on päällä ja välittömästi syntyy juoksu. Siinä Ari Rintarahko pelaa rohkeaa peliä. Jarmo Saari viilettää ensimmäisen juoksunsa, Jari Tyynelä lyö. Näin Mailajussit on siirtynyt 7-0 johtoon. Ja tilanne sen kuin jatkuu. Ykkös-kolmos tilanne päällä. Lyömään numero 5 Marko Pitkäkoski. Ensimmäinen lyönti Pitkäkoskelta poimitaan. Ja nyt on Rintarahkolla aika helppo työ tietysti pommittaa ja pelata varsin
nopeaakin peliä sillä tavalla, että hän pistäisi merkkiä päälle. Kiteen ulkokenttä on nyt melkoisessa paineessa. Viimeisen varaa jätetään, eli ykkös-kolmos tilanne on siis päällä. Siellä Ojanperä jälleen vähän levittelee käsiään. Tolpalla yrittää Kohonen sekoittaa peliä. Eteläpää pistää alas. Ajolähtötilanne jälleen syntymässä. Kyllä Mailajussit on nyt tilanteita pystynyt luomaan. Yksi palo taululla ja Vesa Mattila lyömään. Kääntö kolmospuolelle menee reilusti laittomaksi. Toinen lyönti. Jokohan nyt olisi merkki päällä. Kyllä. Ja taas menee komeasti väliin. Ja katsotaanpas nyt. Kyllä siitä juoksu tulee. Kyllä. Ojanperä tuo. Ja Mattila lyö. Siitä näette vielä hidastuksesta. Antti Eteläpää yrittää heittäytyä sinne, mutta ei ennätä. Ja näin 8-0. Vesa Mattila on lyönyt 3 juoksua jo tässä ottelussa, kun samaan aikaan se on ilmeisesti Antti Eteläpää, joka loukkasi edellisessä paikassa hivenen itseään ja kättään kyllä. Ja ranne siellä on miehellä sattunut, aika lailla tasapainoton heittäytyminen hänellä oli. Ja nyt huoltojoukot sitten kentälle pistämään kylmää miehelle. Seinäjoki on tällä nyt 8-0 johdon itselleen. Siitä vielä uudelleen näette saman tilanteen. Eteläpää tulee niin pahasti, että hän ei saa kunnon tasapainoa heittäytymiseensä, vaan hänen toinen kätensä jää sinne alle ja saman tien pallo putoaa hanskasta pois. Aki Pöntisellä on ylipäätäänkin käytettävissä niin vähän reservejä, että toivotaan, että Antille ei mitään sen kummempaa tässä tapahdu. Harri Liikanen, joukkueen jokeripelaaja, on myöskin takakentän pelaaja, joten hän pystyy tarvittaessa Eteläpäätä paikkaamaan. Ei varmaan jatko. Näin pelataan edelleenkin 6. vuoroparin tasoittavaa. Ikävä loukkaantuminen sotki Kiteen peliä. Antti Eteläpää joutui poistumaan kokonaan kentältä ja Harri Liikanen tuli hänen tilalleen pelaamaan. Kun Seinäjoki jatkaa omaa rummutustaan. Jari Tyynelä on tällä hetkellä kakkosella. Hän joutuu laittoman jälkeen palaamaan. Ja lyömässä on joukkueen lukkari Juha-Pekka Soini. Etupesät täynnä. Ja väärä otetaan pois. Ja jälleen Tyynelällä helppo lähti ja nyt Kohonen hakee hyvin lyhyen näpäytyksen ja pystyy Tyynelä myöskin kolmoselle polttamaan. Näin siitä syntyy 3. palo. Tässä vielä uudelleen tilanne, jossa tällä kertaa ei Etenillä ollut mitään mahdollisuuksia. Peli on Seinäjoen Mailajussien hyväksi 6 pelatun vuoroparin jälkeen peräti 8-0. Ja alkamassa on 8. vuoropari. Kite aloittaa sisällä. Se on melkoisen toivottoman urakan edessä, kun Harri Liikanen pyrkii ensimmäisenä kentälle. Seinäjoki johtaa peräti 9-1. Liikasen ensimmäinen lyönti laittomaksi. Ja toinen näpäytys keskelle on aika lailla sopivan mittainen ja sillä hän myös ennättää helposti ykköselle. Numero 7 Olli Jussi Makkonen tulee häntä saattelemaan eteenpäin. Ja nyt Kite joutuu ilman muuta ottamaan myöskin paljon riskejä, jos hän se aikoo kamppailla tässä ottelussa. Kakkosraja varsi on laiton. Hyvin myöskin Seinäjoen etukenttä Marttala. Mattila liikkuu siinäkin nopeasti. Pallo palautetaan ja viimeinen lyönti ja siitäkin tulee koppi. Kyllä oli hurja lyöntivuoro. 2 paloa tulee. Kerrassaan mahtavasti pelaa Seinäjoen etukenttä. Siinä näette vielä kuinka Eteniä Harri Liikanen palaa kakkoselle, kun sitä ennen Eteniä oli jo poltettu ykköselle.
todella upeasti pelattu tilanne. Ja näin nopeasti on kaksi paloa taululla. Totiset ovat poikaan ilmeet. Näin varmasti jo miettii Aki Pöntinenkin omista rippikoulupojistaan, niin kuin hän on suurimmasta osasta joukkuetta kertonut. Siellä on rippikoulupoikia kentällä ja muutama isoveli sitten seassa. Lyömässä on joukkueen lukkari Toni Kohonen. Ja niin murskaavasti alkoi tämä kahdeksas vuoro, että kyllä Kiteen pasmat alkavat nyt olla niin sekaisin, että ei tässä paljon ole enää tehtävissä. Seinäjoki on rummuttanut varmasti ja vahvasti tauon jälkeen. Se johti siis tauolla tätä ottelua 2-0 ja on pystynyt sen jälkeen tekemään 7 juoksua, kun Kite on tehnyt ainoastaan yhden ja sen yhden siis löi jokeripelaaja Jukka-Pekka Leskinen ja toi Ilpo Korhonen. Hyvin leikkaa Vesa Ojanperä ja hakee Koivikon lyönnin. Näin vapaalla kentälle ja lyömään numero 1 Ilpo Korhonen. Korhosen kääntö riskillä kolmospuolelle, jossa ollaan jälleen valmiina ja kakkoselta tulee kolmas palo. Nopeasti menevät Kiteen sisävuorot nyt. Tässä vielä Korhosen selvä riskinotto. Siellä on jälleen tarkkana Seinäjoen ulkokenttä ja kakkoselle tulee kolmas palo. Maalajussi tulee kahdeksannen vuoron tasoittavalleen ja se johtaa siis tätä ottelua 9-1. Ja tässä tilanteessa kyllä Ari Rintarahko pystyy pelaamaan varsin varmaa ja vapautunutta peliä. Mitään hätää hänellä ei ole. Maalajussithan sijoittui viime kaudella runkosarjassa siellä 10 ja säilyi lopulta sitten pelaamalla pudotuspelin Riihimäen pallolyöjien kanssa. Voitti sen otteluvoitoin 2-1. Kitehän oli viime kaudella runkosarjan 9 ja oli juuri siinä välissä, että ei tarvinnut jatko-otteluja pelata. Nyt Maila-Jussit 8 tasoittavallaan. Ensimmäinen paukku kohti kakkospuolta, jossa Pasi Pirinen on tarkkana. Numero 8 Olli Pirhonen aloittaa Jussien lyöntivuoron. Hyvä kumura keskelle kenttää, sillä mennään varmasti myös etenemään. Jukka Marttala, numero 9, on tuonut 2 juoksua tässä ottelussa. Hyvä lyönti, mutta aivan turha, koska Olli ei lähtenyt ykköseltä minnekään. Ykköstilanteessahan kuviot vähän vaihtelevat. Siinä on erilaista käytäntöä, joko pelaajat sopivat keskenään tai sitten katsotaan suoraan se myös pelijohtajalta vaihtotilanne. Nyt Marattalalle oli annettu selvä käsky pistää korkea koppi, jotta Seinäjoki pääsee jälleen kerran hakemaan hyvää kärkimiespeliään. Jarmo Saari, numero 1. Tässä ottelussa 1 tuotu juoksu. Ja se on luonnollisesti myöskin kauden avaus Superpesiksessä. Pysty mailalla, Pirinen hakee. Toinen lyönti painuu kakkospuolelta selkeästi laittomaksi. Ja viimeisellä Saari ei ota mitään riskejä, vaan pamauttaa komeasti väliin. Siinä hän lähti hakemaan koppia. Silloin kun koppi on sopivasti hakusessa, niin se putoaa myös monta kertaa väliin. Ja näin Mika Sivunen tulee selvittelemään tilannetta. Mika Sivunen, joka viime kaudella siis oli erinomaisessa etenijävireessä. Nyt hänen ensimmäinen lyöntinsä epäonnistuu. Sivunenhan viiletti 44 kertaa viime kaudella kotipesään ja sillä oltiin neljäntenä etenijätilastossa. Ja tänäänkin hän on ollut hyvässä vedossa. 3 tuotua juoksua. Ja myöskin hyvässä lyöntivireessä hän on ollut. Nyt kopiksi molemmat etenijät haavoittuvat. Ja uutta kärkeä on haettava. Ja sitä haetaan jokerista. Marko Honkola. Päässyt varsin paljon tässä ottelussa esiin. Nimenomaan sen takia, että Ari Rintarahko on käyttänyt häntä etenijä jokerina. Markon toinen lyönti.
Kakkospesää kohti hän pamauttaa Janne Monni, joka ehdottomasti on ollut yksi Kiteen parhaita pelaajia Liimaa. Ja sitten on kyllä kiireitä. Ja siinä on niin paljon kiireitä, että hänet poltetaan ykköselle ensimmäinen palo taululle. Näette vielä, kuinka Marko yrittää pistää vartta. Päisänen siepparin tontilta haistaa hyvin tilanteen ja polttaa. Siinä lähikuvassa Ilpo Korhonen joukkueen kolmas polttaja, kun lyömässä on numero 3 Vesa Ojanperä. Ja nyt Ojanperälläkin on vaikeuksia päästä kentälle. Hän on tässä ottelussa lyönyt yhden juoksun ja tuonut 3 juoksua, joten nämä nuorukaiset, joita tähän otteluun mailajussit on joutunut vetämään, ovat täyttäneet paikkansa enemmän kuin hyvin. Sitten hän yrittää puolikasta pomppua ja se päättyy myöskin paloon. Jälleen tulee kakkospesävahtiin Janne Monni hyvin esiin ja polttaa etenijälle. Jari Tyynelä vuoro yrittää. Ja nythän sinne myöskin pääsee väärän turvin. Ja välittömästi Marko Pitkäkoski lyömään. Nopeasti Toni Kohonen pääsee nyt pelaamaan. Kiteen ulkokenttä poimii pallon. Marko Koivikko pääsi hyvin alle ja näin otetaan yksi turha lyönti pois. Ja tavallaan saadaan eteniä myös pois kentältä. Marko Pitkäkoski toinen lyönti. Japi, älä karkaa sitten. Niin. Ja viimeiseen jää 2 paloa on taululla. Hiukan näyttää nyt siltä, että maalajussitkin alkaa tyytyä tilanteeseen. Sillä ei ole enää sellaista samanlaista meininkiä pelissään kuin tauon jälkeen on ollut. Ari Liikanen poimii tämän pallon hyppysiinsä. Ja Pitkäkoski haavoittuu. Lyömä numero 6, Vesa Mattila. Ja Mattila pääsee vapaalla kentälle ja Juha-Pekka Soini tulee häntä saattelemaan eteenpäin. Keskellä on valtavasti tilaa, Soini käyttää sen hyväkseen. Kiteen pojat pelaavat nyt ehkä vähän liian paljon odottaen lyhyitä lyöntejä. Ja näin keskellä kenttää on tilaa paljon. 2 pesääkin saatetaan nyt viedä niin kuin viedäänkin. Ja kakkospuolelle hyvä lyönti ja siinä on Janne Monni. Vähän ehkä ulkona hetken aikaa tilanteesta ja näin Pasi Pirisellä oli jopa pieniä vaikeuksia hakea palloa. Joka tapauksessa hyvä suoritus Juha-Pekka Soinilta. 2 pesäväliä mies vaihtoi ja eteniä on 3. Nyt sitten pitäisi hoitaa vielä se kaikkein tärkein asia eli selvitä itse ykköselle. Ja otetaan kotiin myöskin saman tien. Ja painuu väliin. Kerta kaikkiaan mahtava suoritus. 3 onnistunutta lyöntiä peräkkäin. Ja Seinäjoki siirtyy 10-1 johtoon. Siitä pamahtaa vielä Soinin pystymaila ja menee Marko Koivikon eteen. Mies menee itse ykköselle ja voi olla suorituksensa enemmän kuin tyytyväinen. Olli Pirhonen numero 8 nostaa korkean kopin ja kenttä tyhjenee. Oli tosi mahtava tuo viimeinen lyöjä oli Soini vielä siinä, että kaikilla 3 oli pakko tehdä homma ja näin se pitää tehdä silloin kun mies tekee. Se oli todella oivallinen suoritus Juha-Pekka Soinilta. Nyt haetaan Jukka Marttalaa kentälle. Pitkään on nyt päässyt maalajussit pyörittämään, sillä on toinen kierros siis lyöntivuoroissa jo meneillään ja se johtaa tätä ottelua 10-1. Marttala pääsee vapaalla kentälle ja Jarmo Saari lyömään. Ja Saari tökkää siinä päin lukkari Kohosta. Ja vaikka Kohonen pääsee hyvin heittämäänkin, niin tuloksen näette tässä. Pirinen ja Monni kaksikko eivät oikein tiedä, että kumpi pallon ottaa. Etupesä täynnä lyömään Mika Sivunen. 2 paloa taululla. Ja Sivunen näpyttää, mutta näpyttää laittomaksi. Mika Sivunen on pelannut yhden itälänsiottelun. Hänellä on myöskin yksi Suomen mestaruus maalajussien riveistä. Toinen lyönti kantaa jälleen pahasti kakkoskoppari Harri Liikasen eteen ja hän ei palloa hanskaansa saa. Ja homma on sillä selvä. Eli ykkös-kolmos tilanne. Jukka Marttala 3. Jarmo Saari 1. Ja sieltä Väisänen tulee rohkeasti vastaan. Ja Sivunen pamauttaa. Ja pamauttaa sen verran tiukasti ja nopeasti myöskin itsensä, että ennättää ykköspesällä. Ajolähtötilanne syntymässä ja sitä tulee purkamaan numero 3 Vesa Ojanperä.
Kaksi paloa taululla, joten muut etenijät varmasti pysyvät pesillä, mikäli otetaan ensimmäisellä kotiin. Ja tietysti kaikilla lyönneilläkin pyritään juoksu turvaamaan, sehän on selvä asia. Ensimmäisellä ei merkki ole päällä. Makkonen. Marttala on kaksi kertaa kiitänyt jo tauon jälkeen kotipesän turvaan. Ja nyt on merkki päällä. Kierteinen pystymaila, jonka Marko Koivikko tällä kertaa hakee. Tilanne kuitenkin jatkuu. Jarmo Saari kärkkyy todella pitkällä. Kohosella on väärä käytettävissään. Ja siinä ratkaisu, joka päätyy Väisäsen räpylään. Ja Väisänen polttaa etenijän kakkospesälle. Tekee siinä oivan ratkaisun. Sieltä tulee kolmas palo ja näin Seinäjoki on myös kahdeksannen vuoroparinsa pelannut. Se johtaa tätä ottelua selkeästi ja varmasti 10-1 ja on tauon jälkeen painostanut koko ajan. Ja uskoisinpa jälleen, että siellä on nyt Antero Viherkentällä tällä kertaa Jari Tyynelä haastattelussa. Näin Jari Tyynelä. Siinä alussa oli pientä kitkaa. Olitko sinäkin jännittynyt, vaikka olet näin kokenut mies? Kyllä sinä vanhakin vähän puristi tuota niin liikaa, että nämä on nämä ensimmäiset pelit, niin ne tuo sellaista ylimääräistä jännitystä ja vielä kun TV on paikalla, niin kyllä sinä vanhakin vähän vapisoo. Vanha, sano nyt ikäsi. No 27. No joo, on melkein ikämies on, mutta kun katselin tuota nuorta Juha-Pekka Soinia, siinä mies hoiti tehtävänsä niin kuin pitikin. Se oli miehen työtä. Lopussa sinä pääsit vähän samantyyppiseen vireeseen, mutta oma lyöntipaikka on vielä käyttämättä. Joo, se on tota niin poija pelasi kyllä mahtavasti tänään, että tai no peli on vielä kesken, mutta mä uskon, että me pysytään klaaraamaan tämä loppu. Ja, niin Soini on ollut yksi meidän päähenki tässä, että Jupe on pelannut todella loistavan peli ja sitä mukana koko nuori porukka. Ja kyllähän Jari on itsekin tauon jälkeen päässyt hyvin pelin mukaan. Hän on lyönyt kaksi juoksua. Jari Tyynelä on muuten Seinäjoen tästä joukkueesta ainoa pelaaja, joka viime kaudella pelasi miesten Itä-Länsi-ottelussa. Ja oli todellakin lyötilastanut kolmonen lyötyään viime kaudella 57 juoksua kaiken kaikkiaan. Japilla on myös kolme Suomen mestaruutta tilillään. Kiteen viimeisen sisävuoron aloittaa numero yksi Ilpo Korhonen. Ja toivottoman tuntuisesta takaa jo asemastahan siinä lähdetään. 10-1 on peli. Ja Soini jatkaa hyviä esityksiään. Ensimmäinen tolppa pysyy laudalla. Hyvä pidätetty, mutta se ei Korhosta estä. Korhonen menee varmasti kentälle. Ilpo Korhonen on myöskin kuulunut tänään Kiteen parhaiden pelaajien joukkoon. Samaten kuin tämä nuorukainen numero 2, Janne Monni, jonka vaihtolyönnit ovat olleet varsin nautittavaa, katseltavaa. Kova keskelle jälleen tuottaa tulosta. Ehdottomasti yksi positiivisimpia Kiteen pelaajia päivän ottelussa. Etupesät täynnä ja lyömään numero 3, Pasi Pirinen. Ja siinä yritetään jo Soinin toimesta ottaa kärpästä kakkoselta. Pirinen ei ole oikein vielä osaamistaan näyttänyt. Sen sijaan nyt tulee hyvä näpy ykkösajaan. Siinä ei etenellä ole mitään hätää. Myös harhaheitto Seinäjoen ulkokentältä, jonka Jarmo Saari kuitenkin varmistaa hyvin kolmospuolella. Kuolleeton tilanne, tai paloton tilanne, niin kuin nykyään pitää sanoa. Takapesät täynnä. Ja Pirinen jatkaa lyömistä. Siinä on pelijohtaja Aki Pöntisellä nyt sekä Pirinen että seuraava lyöjä Pasi Varonen. Hyvä. Jälleen haistellaan. Ilpo Korhonen haistelee nyt. Ja tulee kotipesään ja haavoittuu. Olli Pirhonen kolmas poltteena hakee pallon hyvin hanskaansa. Merkki on päällä ja nyt kolmoselle on kiire. Tällä kertaa kuitenkin kolmospesällä oleva Mika Sivunen pudottaa juuri ratkaisevalla hetkellä pallon. Ja Kiteellä on ykköskolmostilanne. Sitä näette vielä kuinka Pirinen pudottaa rajaan. Marttala hakee siepparin paikalta missä hän pelaa etutilanteessa. Ja Sivunen pudottaa. Jälleen elävässä tilanteessa Kitee täyttää kakkosen. Lyömässä on numero 4, Pasi Varonen. Takapesät siis täynnä. Ja paloja ei ole. Kova takaväärä Soinilta ja hän haistelee nyt Pöntisen merkkiä, joka ei ollut päällä. Varonen pama ottaa lyöntinsä pitkälle takalaittomaksi. Siinä näette Kiteen kannalta varsin lohduttoman tilanteen.
Ja merkki on päällä, Varosen toinen lyöntipussin perällä, Tyynellä tulee vastaan sieltä. Ja hyvä, terävä heitto kotipesään ja ensimmäinen palo. Tyynellä vaikka pelaakin aika kaukana omaa sellaisen heittokäden, että siinä on aika vaikea lyön sitten tehdä mitään ratkaisua. Lyö lyhyempää tai pidempää, niin aina tulee paloja kotipesään. Juha Väisänen lyömässä, hän siirsi etenijän kakkoselle. Siinä ei ollut vaikeuksia, koska kolmosella on eteniä ja näin Seinäjoen etukenttä. Ja myöskin polttolinja on vetäytynyt kauemmaksi. Mika Sivusen hyvä kiinniotto rajalyönnissä. Väisäsen viimeinen lyönti. Aikalailla epäonnistunut kierteinen, mutta pysyy toki pelikentällä. Ojanperä pudottaa, jo lähtötilanne syntymässä Kiteelle. Ja sitä purkamaan heidän ainoan juoksunsa lyönyt Jukka-Pekka Leskinen. Tyynellä liikkuu laajalla säteellä kakkospuolella, varmistaa myöskin keskeltä kenttää. Hänellä on iso tontti siellä pelattavana, mutta hyvin hän sen on tässä ottelussa pelannut. Ensimmäinen lyönti siis sinne. Määrä otetaan pois. Ja Leskinen yrittää kumuraa, mutta ei vain onnistu. Kyllä Kiteen pelistä selvästi näkee sen, että joukkue ei ole ulkona päässyt harjoittelemaan juuri lainkaan. Sitten yritetään ottaa Kärpästä ykköseltä Väisäsestä ja ei se kyllä kaukana ollut. Sivunen tulee hyvin hiipien sieltä esiin. Ja viimeinen Leskisen lyönti etulaiton ja siitä tulee palo ja se on toinen palo. Ja Kiteen lyöntejä jatkaa Marko. Numero 6 kentälle tullut Harri Liikanen. Ja hurja tolppa nyt pieni vain siihen etukentälle. Riittäisi, mutta Liikanen yrittää lyödä turhankin kovaa etulaiton. Ja näin sieltä jo pistetään musiikkiakin pelaamaan, vaikka Liikasella on vielä yksi lyönti jäljellä. Ja mahtava tolppa jälleen. Kooti kakkos pesää. Ja sieltä poltetaan eteniä tällä kertaa ykköselle. Ei edes yritetä kotiin polttaa. Näin tämä ottelu on päättynyt nykyisten sääntöjen mukaan, kun johdossa oleva joukkue johtaa viimeisessä vuoroparissa, niin sen ei tarvitse eikä tasoittavaa vuoroa enää pelata. Näin Seinäjoen Mailajussit on voittanut tämän Superpesiksen ensimmäisen kierroksen ottelun komeasti ja varmasti lukemin 10-1. Seinäjoen parhaita pelaajia tässä ottelussa ilman muuta ovat olleet kolme juoksua lyöneet Marko Pitkäkoski ja Vesa Mattila. Ja Mika Sivunen ja Vesa Ojanperä toivat kolme juoksua, joten kyllä sieltä selkeät ratkaisupelaajat löytyvät. Ja Seinäjoen peli alkoi rullata tauon jälkeen. Tauollahan joukkue siis johti vasta 2-0, mutta pamautti tauon jälkeisellä vuorolla pelin sitten lopullisesti selväksi. Kiteen joukkueesta on kovin vaikea tänään nostaa esiin ketään selkeää pelaajaa. Tässä on Janne Monnista tullut puhuttua. Hän on ehdottomasti yksi positiivisimpia yllättäjiä joukkueessa. Samaten joukkueen kärkipelaaja Ilpo Korhonen pelasi ihan mukavan ottelun. Kiteen pelijohtaja Aki Pöntinen. Tämä oli vähän kärsimysnäytelmää tässä loppuvaiheessa. Kyllä oli joo. Meillä oli aikamoiset paineet, niin kuin ne näkyy tuossa matsin alussa. Että tehtiin paljon merkkivirheitä ja tuhlattiin niinku turhin kuolleisiin omaa sisäpeliä paljon. Ja Jussella pyöri tosi hyvin välillä ja pojat saa aika todella näteillä lyönneillä nämä ratkaisujuokset. Se vähän nuorta joukkuetta sitten kyllä pikkusen lamaannutti. Minkälaisena näet tilanteen nyt, kun päästään rantakentälle sinne kotiin, vai päästäänkö rantakentälle yleensä? Kyllä mä luulen, että tiistaina päästään sinne jo harjoittelemaan. Että nämä vierasottelut varmasti tämmöiselle nuorelle joukkueelle muutenkin on vaikeita, että eihän tässä nyt päätä pensaaseen laiteta. Poletaan vaan tiukkaa reeniä ja yritetään kotona panna kampoon. Haittaisiko pehmeä kenttäjoukkueesi peliä, kun pomppo ei nouse? No en mä luule siinä mielessä, kun me ei päästy niinku ulos harjoittelemaan, että olisiko kova alusta sitten suonut meille paremmin pomppuhommaa tänään. Että ei todennäköisesti. Siinä on sinulle pohdiskeltavaa ja mietittävää ihan yllin kyllin. Kyllä, kiitos. No entäs sitten? RV Rintarahkolla paineet helpottivat kokonaan. Joo, kyllä varmasti. Siinä aamureineeskin omasta pojilla on paineita, mutta
Kyllä mä luulen, että silti mulla oli eniten paineita tässä. Tätä on nyt pari viikkoa hehkutettu tässä, että nyt se alkaa. Ja onneksi se meni hyvin, ei siinä mitään. Siinä alussa sinä sanoit, että oli tarkoitus tehdä kaksi juoksua heti kärkeen ja loppujen lopuksi nehän taisivat ratkaistakin ne. No siinä tuli ne kaksi juoksua tosiaan, mutta ei tullut sillä, millä me yritettiin niitä. Mutta kuitenkin, että siinä oli meininki, että se kaveri, joka löi niitä juoksua, niin että hän paikkaa, jos ei sitä tule sillä meidän jujulla. Ja hän paikkasi sitten, sehän meni hyvin. Niin, eihän sitä lasketa millä tavalla ne juoksut tulevat lyötyä, kun ne tulevat. Ja hyvillä lyönneillä hän ne tulivat siitä huolimatta. Joo, kyllä siinä oli. Mutta se alku siinä, se huomasi sen hermostuksen, kun me ei saatu koppia taivahalle. Ja siitä tuli kolmatta paloa ja turhaa paloa aivan mahdottomasti alkupelissä. Mutta tämä toinen puoli meni ihan, siinä oli jo pikkasen sellaista, mitä on ajateltu. Ja se oli hyvä. Annoitko käskyjä siitä, että välillä vaihteeksi lyödään kovaa yli polttolinjan ja välillä sitten taas tämmöistä hidasta etukentälle, pientä, lyhyttä? No meillä oli tarkoitus lähteä sillä, että me pienellä otetaan ja ratkaistaan heti kättelyssä, mutta se ei purru ja oli ennen puolta väliä puhet lähtee tätä pitkää lyöntiä. Se oli paljon tehokkaampa meille. Pojat onnistuu hyvin siihen. Kuka oli ratkaisu pelaajasi? No, mä Tyynelän Japia yritin tähän peliin ja sitten Pitkäkosken Marko, että Marko varmistaa. Ja Marko varmisti. Markohan oli meidän paras. Minusta taas lukkari Juha-Pekka Soini pelasi kerta kaikkiaan upean peli. No mä en enää sitä niin huomaa, se on niin hyvin pelannut koko ajan, että kyllä Jupe kieltämättä, niin kyllä siinä kun on pää kunnossa ja vähän käsikin kunnossa, niin kyllä siinä on oletettavasti kova kausi vielä. Ja vielä viimeinen kysymys, kumpi on helpompaa, pelata vai johtaa peliä? No kyllä pelaaminen, siinä saa hoitaa omat asiat vaan. Ja kyllä tää on vaikeet, mutta eikö se tästä. Ja näin hyvät katselijat, ensimmäinen Superpesis-kierros on tänään sunnuntaina pelattu ja täällä Seinäjoen maalius nyt pöllytti Kiteen palloa 10-1. Me tapaamme seuraavan kerran TV2 Superpesiksen merkeissä torstaina 27. päivä 5.